Aivan, että pätkähti. Tää video koskee nyt tuommoista mokkulaantennin asennusta ja itse asiassa mä jo tossa teinkin ton aiemmin muutamia viikkoja sitten tonne asennuksen tonne pihalle. Kuvasin totta kai, mutta oli jo niin ilta hämärää, että siitä loppupuoliskosta ei juurikaan saa mitään selvää, mutta mä voin siitä alusta pistää pikkasta pätkää, niin näkyy vähän, että mitenkä se lähtee sujumaan. Mut hei, lähdetään katsomaan minkälaista ne antennit nyt niinku valmiina on ja sitten vähän näytetään, että mitä niillä saatiin aikaa. Että lähtötilannehan oli se, että Downi oli tuolla 4G-yhteydellä melko se huono, eli käytännössä kannatti käyttää DC-tä eli 3G-tä siihen, niin sai sen noin parikymmentä megaa vähän rapia sitten Downia ja Utti oli sitten ikävä kyllä jotain 3 megaa. Mutta lisäantenneella niin saatiin vähän sitten ekstraa peliin. Käydään katsoa nyt vähän nopeasti, että mitä tuolla ulkona oikein on. Varakaa vaan, täällä on hirveitä shelttejä. Okei. Rupes luntakin ripottelemaan jo. Elikkä tossa. Tossa on nyt toi valmis asennus sitten. Elikkä siellä on noin kaksi suunta-antennia, jota tää kamera nyt epätoivoisesti yrittää zoomata. Ja toi on ihan normaalilla seinäkiinnityksellä sitten kiinni toi masto. Ja tosta sitten suojaputkessa menee tonne läpivientiin, josta se sitten painaa sisälle. No niin, mennään tänne kustannuspaikalle. Täällä on pikkainen sotku vielä. Tosiaan tulee tässä helmikuun alussa tulee remonttia tänne, niin saa vähän sitten enemmän tilaa ja vähän järkevämmin nämä kaikki. Mutta tossa on tosiaan noin läpivientit, siinä on erilaisia muitakin piuhoja, mutta tässä on nämä kyseiset kaapeli. Sen verran voin kertoa, että tostahan tulee lautaselta muutama piuha niin kuin näkyy ja sit siellä on kaapeli TV-järjestelmä ja sit mulla on myös toi terrestriaalijärjestelmä eli normaali harva antenni kaikki ne antenneineen mitä vaan voi olla, eli saa sitten kaikki maallisetkin signaalit. Siellä on sähköä, siellä on HDMI-syötä olkkaritykille ja sitten on kaiutinsyötä olkkariin ja makkariin ja joka paikkaa ja on sinne jotain USB-kaapeleitakin syöttää. Tuolla on tälleen nyt asiasta poiketen, niin voi vähän näyttää, että tää on vähän kesken. Mut siellä on kaapeliverkon ja terrestriaaliverkon pientalovahvistimet ja sitten tossa on noin haarotukset eri komponenteille. Tossa on tommonen pieni testi. Käytössä oleva transmodulaattori, eli tää muuntaa harva antenniverkon signaalit kaapeliverkon signaaleiksi, eli käytännössä purkaa vaan sen COFDM-modulaation siitä, mikä on siirtotien modulaatio. Sitten siihen tosiaan jää enää se kwammi, mikä on kaapeliverkoistakin tuttu modulaatio, niin se käytännössä vaan muuntaa sen sitten sellaiseksi, että se on kaapeliverkon signaali. Tuolla on modemi. Se on tällä hetkellä kaapeliverkko 100/5 meganen. Ikävä kyllä en ymmärrä miksi Eli sai tuo tänne kuituu. Tää on kuitenkin kerran, voisi sanoa, että varakkain, jos ei yksi varakkaimmista asuinalueista ja varmasti löytyisi kyllä asiakaskuntaa täältä kunnon kaapeliyhteyksille, mutta jostain syystä ei näin ole toimittu ja nyt on vaan sit 100/5 meganen netti ihan normaali koaksiaali verkolla tuolta ihan kaapeliverkon solmulta saakka. Ja kuituhan olisi tosi toivottava lisä tänne, saisi ihan sitten niinku käytännössä tonne Keravan keskustassa sijaitsevaan tai vähän yli Keravan keskustan noin 1,7 kilometrin päässä tästä, niin on sitten reititin, millä päästään tonne runkoverkkoon. Siellä on sitten tosiaan VLAN tukiasema kautta reititin. Sieltä lähtee sitten kaksi syöttökaapelia, mitkä menee tonne ylös ihan samanlaista letkua. Ja tuolla on sitten välikatossa kaksi semmoista ympärisäteilevää sauvaa. Eli käytännössä niinku toistin tämmöiset niinku antennit, mitä tässä on, mutta vähän ehkä isommat.
Mä voin laittaa tuohon ruutuun kuva, minkä näköiset ne on. Eli ne on siellä tavallaan niin kuin yläpohjassa tuolla huoneiston ja ulkokaton välissä. Siellähän ne sitten on. Eli saa sitten koko kämppää maksiminopeuden se 150 megaa minimissään. Ja kyllä siinä nyt vähän yli 200 pääsee sitten, kun käyttää tuota N-standardin mukaista laitteistoa. Et ihan sitä maksimi 300 ei ole kyllä tullut, mutta kyllä se riittää. Kyllä se riittää. Kyllä sillä pleikkaa ja sun muuta pelailee sitten, ettei se nyt ehkä niin vaadittua ole kaikki aina maksimiin. Sitten tuossa on tommonen ADSL 2+ kautta 4G reititin, mutta siellä on tällä hetkellä vaan toi ADSL-linja, eli siinä on 24/3 mekanen yhteys, se on Nebulalta tosiaan, eli se on siinä sitten vähän toisessa käytössä. Siinä on myöskin kiinteä IP-osoite ja reverset ja muut tällaiset tarvii sitten VPN-yhteyttä varten, niin pääsee sitten tänne kotitoimistoon aina mistä päin maailmaa haluaa. Ja tosiaan täällä on nyt tää 4G-reititin sitten, mikä tuli tuossa Soneran paketissa, tai no ei tullut, mutta ostin sen siihen lisäksi sitten, että se oli aika halpa loppupeleissä, vähän alle 200, niin se oli helppo ostaa siihen köntsänäkin, ei tarvinnut ruveta miettimään, että montako tonnia siihen täytyy investoida. Tosiaan täällä on nyt näitä vermeitä, tuossa toi reititin tässä sen verran vielä, että tuossa on toi keltainen RJ45, mikä menee tuonne ADSL-modeemiin, ja sitten tuossa on toi sinertävä, mikä menee sitten tuohon kaapeliverkon modeemiin, ja sitten tässä on ihan reititys. Osa koneista on ADSL niin kuin takana ja osa on sitten ton kaapelin, ja tää mokkula yhteys nyt tässä oikeastaan on niinku ensisijaisesti uploadin tarkoituksessa, eli maksimi appi nopeutta on haettu siinä, että ei noitten videoiden lataaminen esimerkiksi YouTubeen kestäisi niin pirun kauan, kun se tuolla 5-megaisella yhteydellä tuppaa kestämään. Alright, mutta tosiaan piuhat tulee tuolta ylhäältä, ja tässä on nyt sitten tää modemi, se on ihan tuolla normaali SMA-liittimellä kiinni tuolla persuksissa, ja se on itse asiassa nyt konfittu niin, että se pakottaa 4G-yhteyden päälle. Eli voitais katsoa vähän miltä se näyttää nyt sitten toi nopeus tuolta. Joo, eli tässä olisi nyt sitten tää. Joo, eli tässä olisi nyt tosiaan tää speed-testi, ja tosta nyt vaan käytännössä sitten otetaan uusi palvelin. Katsotaan tosta joku hyvä palvelin, mitä täältä löytyy. Otetaan tosta vaikka, otetaan toi Nebula, kun mä tykkään niin paljon Nebulasta. Nebula on hieno firma, se on erittäin paljon niellyt tommosia pieniä ISP:itä ja myöskin tommoset webhosting yritystä alleen, ja kasvanut siitä aika vahvaksi alalla, ja kyllä täytyy sanoa, että palvelu ainakin pelaa heillä, ei ole mitään moitettavaa. Elikkä tosiaan niin kuin sanoin tuossa videon alkupuolella, niin uppi oli maksimissaan siinä noin 3 megaa, ja sekin oli silloin, kun pakotti 4G:stä tavallaan 3G DC:lle, niin silloin saatiin semmonen vähän reilu 3 megaa, elikkä käytännössä hyöty oli erittäin mitätön verrattuna siihen kaapeliin, koska kaapelissa oli ihan tismalleen sama appi käytännössä. Ja tosiaan niin downi oli se 20, vähän yli 20 megaa, joka on siinä DC:ssä. Tai siis 3G:ssä maksiminopeus, että DC:llähän nyt pääsee vähän yli 40 megaa, mutta se ei jostain syystä tällä alueella toimi. Niin kuin ei tää 4G:kään, vaikka tässä pitäisi olla maksiminopeus 150, niin eihän tää pääse käytännössä downissa kuin tuohon 30-40, sillä välissä aina pörrää, mutta appiin mä saan kuitenkin reilusti yli puolet enemmän, ja vaihteluväli on oikeastaan nyt ollut semmoista, mitä mä oon testaillut tässä aiemmin, 7-15 megaa, ja mun mielestä se on ihan hyvä, koska se nyt on ihan täysin kiinni siitä, että minkälaiset ruuhkat millekin palvelimelle on ja niin edespäin, mutta tosiaan aika paljon vaikuttaa toi ulkoantenni tuolla, ja se ikävä puoli tossa on, että toi antenni, mihin mä pystyn ton laittamaan, tai siis paikka, johon mä pystyn ton antennin laittaa, niin on sellainen, että siinä on toi vieressä oleva kerrostalo, mikä on ton tarhan toisella puolella, niin se on pikkasen edessä, eli se linkki jää hieman sinne kerrostalon taakse.
Ja tästä syystä sitten se heikentää aika paljonkin. Et periaatteessa tässä voisi olla mahdollisuus saada semmoinen 60-70 megaa downia. Ja appi voisi olla siinä lähempänä 20, niin kun, vähän yli 20, koska maksimi oikeasti niin on tällä alueella ylipäätään kun on testannut, niin on ollut siinä vähän yli 20 tai vajaa 25. Ja operaattori ilmoittaa, että heillä olisi maksimi siinä 30 dp niin kuin appina ja downi voi olla siinä noin 80. Eli siitä sen taas näkee, kun myydään 150 megasta nettiä ja todellisuus on ihan jotain muuta, vaikka viimeisen päälle vermeet, niin kyllä sinne vähemmästäkin ihmisillä tulee vähän semmoinen olo, että nyt on huijattu. Mutta tosiaan mulle riittää tää, että mulla on appi ainakin 3 kertaa nopeampi kuin mitä se on niin kuin ollut aiemmin. Että se olisi 2 kertaa nopeampi, 2-3 kertaa nopeampi se, mitä se nyt on, mutta anyway, että se on lähempänä 10, niin se jo kuitenkin puolittaa vähintäänkin ton niin kuin videon lähetysajan tonne YouTubeen. Elikkä voisi sanoa niin sanotusti, että mission accomplished. Tosiaan niin tämmönen modemi, tommoset nopeudet, mä oon ainakin tyytyväinen. Ja toivottavasti tää jotenkin opetti muillekin, että kannattaa panostaa siihen ulkoyksikköön. Eli sillä on aika paljon merkitystä, että minkälaisen antennihärpätyksen sinne laittaa. Että tossa mukana tulee semmoset pupun korvat, tällaiset tosi seksikkäät pupun korvat täältä näin. Näille ei tee yhtään mitään loppupeleissä. Nää on vähän tämmöset. Nää on nyt vaan tällaiset, mitkä tulee tässä mukana ja nää on helppo asentaa, mutta ei ne kyllä toimi, varsinkaan tällaisilla alueilla, missä on oikeasti maastoesteitä ja muutenkin vähän rajoitettu tota lähetys- ja vastaanottotehoa, niin ei se paljon auta noilla kyllä sitten yrittääkään. Kyllä, mutta mä oon tyytyväinen niin kuin sanoin ja ei muuta kuin kovaa latausta. Katsotaan kuinka kauan tämän videon lataaminen sinne tubeen nyt sitten kestää. Valas vaan kiittää ja kuittaa seurasta ja palataan tuota pikaa uusilla aiheilla. Se on morjens!